nyt kun siitä hukkaa. 7. Oikee pirun pitkä nopee kirraa kivi sisällä. Pirun pitkä nopee kirraa kivi sisällä. 5. Ja vasen pitkä hidas paha betoni sisällä. 8. Nyppy täys. 100. Ja nyppy hyppää tarkkana. 7. Vasen eri sisältä. Saattaa oikein miinus yli rytkyn hidas sisällä. Ja nyt kun 3 oikein pitkä nopee kirraa. 8. Ja nyt kun vasen hidas kivi sisällä. Nyt kun vasen hidas kivi sisällä. 8. Ja oikein eri sisältä ahdas. 7. Oikein nopee betoni sisällä. Älä. 8. Ja vasen nopee kirraa. 120. Nyppy 4 ja vasen pitkä, hidas, paha betoni sisällä. 2 ja oikee hidas takavino. Mitä se hei? Kai mä luulen, että tähän pitää mennä. Hae vasen täysin nyppy. 8. Oikee nopee, paha suppu. Fiksu oli mittaamassa. Nopee paha suppu ja vasen helppo pitää sisällä, mutta kivi sisällä.